Hei tervehdys, minä olen Mikael Aro. Muutosohjelman vuodet ovat olleet meille kaikille raskaita, mutta nyt tulokset alkavat näkyä. Kiitos siitä teille kaikille. Olemme päässeet VR:n uudistuksissa hyvin eteenpäin kaikilla 4 pääalueella. Toimivassa perustassa, kilpailukyvyssä ja asiakaslähtöisyydessä. Vain onnistumalla näissä kaikissa voimme kasvaa. Tuloksemme on parantunut kaikilla 3 liiketoiminta-alueellamme, matkustajaliikenteessä, logistiikassa ja VR-trackissa. Meillä on edessämme isot investoinnit, uusien vetureiden ja vaunujen hankinnat. Olemme noin puolivälissä tuloksemme tavoitetta, mutta puolet on vielä ansaittava. Teemme työt monissa paikoissa ja asioissa sujuvammin kuin ennen. On hienoa, että täsmällisyys on parantunut, erityisesti lähiliikenteessä ja Etelä-Suomessa. Töitä kuitenkin riittää vieläkin. Kilpailukyky on pieniä asioita ja suuria asioita. Arkista tekemistä. Otan pari konkreettista esimerkkiä. Rautatielogistiikassa radio-ohjauksen laajentuminen ja uusi tapa suunnitella kuljetuksia parantavat mahdollisuuksiamme menestyä. Vähemmillä junilla kulkee nyt enemmän tavaraa. Kilpailukykysopimuksen ansiosta VR-Track pärjää markkinoilla. Ja kuten kilpailuun kuuluu, välillä voitetaan ja välillä hävitään. Pohjan liikenne jatkaa kasvuaan. Se on taas voittanut useita uusia linjoja. Myös matkustajaliikenteen myynti kasvaa ja asiakkaat ovat aiempaa tyytyväisempiä esimerkiksi lippu-uudistukseen. Asiakastyytyväisyys on parantunut kaikessa liiketoiminnassa. Olemme vasta puolivälissä muutosmatkaamme. Työmme ei tästä ainakaan helpommaksi muutu. Se on silti erittäin innostavaa. Kaikki olemme havainneet, että Suomessa on käynnissä iso muutos. Maailma ympärillämme muuttuu vielä nopeammin kuin luulimme. Kilpailu tulee kohta lähiliikenteeseen ja kunnossapitoon. Nyt jatkamme rohkeasti täysillä eteenpäin. Tehdään työt kaikkialla tehokkaammin ja hyvällä yhteishengellä. Yhä useampi suomalainen pitää VR:stä. Viimeiset 1,5 vuotta osoittavat, että VR:llä on kaikki mahdollisuudet olla voittaja kiristyvässä kilpailussa. Se on kaikki meistä itsestämme kiinni. Viime ajat osoittavat myös, että rautateillä on suuri tulevaisuus. Tule mukaan. Tehdään yhdessä VR:stä voittaja.